Tässä kysymyksessä tai väitteessä ehkä niin heijastuu kaikkein selkeimmin se, että meillä on valtavat erot maailmankuvien välillä, kristinuskon ja tämän tämmöisen yleisen mielipiteen välillä. Eli siis kristinusko lähtee siitä, että meillä ylipäätään on olemassa yhteinen todellisuus, josta voidaan saada tietoa. Että se ei mene silleen, että jos mä koen jotain, niin silloin asiat on niin. Vaan ja tervetuloa Kujalla-podcastin pariin. Minä olen Heidi Martikainen ja tämän ohjelman toimittaja. Täällä keskustellaan ajankohtaisista asioista teologian valossa, elääksemme viisaasti ja rohkeasti tämän maailman kujilla. Ja me olemme avanneet myöskin Facebook- ja Instagram-kanavat, joissa voit osallistua keskusteluun, eli klikkaappa itsesi myöskin sinne ja tule seuraajaksi ja jätä kommenttia sinne. Ja tervetuloa kuuntelemaan nyt uusinta jaksoa, jossa me tänään keskustellaan apologiasta, eli uskon puolustamisesta ja kristillisestä maailmankuvasta. Jokainen meistä joutuu välillä tilanteisiin, jossa kristinuskoa, kristittyjä, Jumalaa tai Raamattua syytetään erilaisista asioista. Ja tämä kristillinen maailmankuva on vieras ehkä useammalle ihmiselle yhä enemmän, ja se vaikeuttaa sitten tietenkin keskustelua näistä arvomaailman asioista. Ja tilanteet voi tuntua todella hankalilta, jos tuntuu, että ei osaa oikein vastata kysymyksiin tai jopa syytöksiin kristittynä. Ja vieraana meillä on tänään täällä Aleksi Markkanen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, nyt sä saat olla täällä sitten meidän asiantuntijanamme ja oppaanamme, että mitenkä me kristittyinä osattaisiin puhua uskosta. Niin kertoisitko ihan ensin, että miksi tänä päivänä meidän olisi hyvä osata puhua meidän uskosta? No, kristittyjähän on kaikkina aikoina hyvä osata puhua uskostaan ja perustella sen, mutta erityisesti tässä ajassa, jossa ensinnäkin kristinuskon tuntemus on ohentunut huomattavasti. Ihmiset ei enää ymmärrä edes niitä peruspalikoita, joista meidän diskurssi muodostuu, niin että kun kristinusko tulee jollain tavalla esiin, niin ei voi enää olettaa, että siellä on juuri minkäänlaista pohjatietoa ja ymmärrystä, semmoista yhteistä jaettua taustaa. Toisaalta kristinuskoa yritetään pelata ulos kaikenlaisesta yhteiskunnallisesta ja poliittisesta ja muustakin keskustelusta, että se on joku sellainen yksityisasia. Ja kuitenkin kristinuskon kantava ajatus on se, että me puhutaan yhteisestä jaetusta objektiivisesta todellisuudesta. Että Jumala ei ole totta sulle, mutta ei mulle, jos ei se satu sopii mun kuvioihin, vaan Jumala on kaikille yhteisesti totta, jos hän ylipäätään on totta. Ja kolmas syy voisi olla se, että ihmisillä on nykyään hirveän lyhyt keskittymisjänne. Eli usein ne aikaikkunat on tosi kapeita, ja jos et sä niin kuin osaa semmoista suunnilleen hissipuhetta, miksi kutsutaan tämmöistä lyhkästä puolen minuutin kannanottoa johonkin hyvin, hyvin osuvasti, hyvin peruskysymyksiin keskittyen, niin mielenkiinto menee ohi ja se aikaikkuna menee ohi. Ja tämä muuttuu koko ajan ihan kuin vaativammaksi tämä keskustelu, niin voisi olla ihan hyvä, että meillä on jotain pientä takataskussa. Kyllä. Eli nyt sitten tässä jaksossa, tämän jakson kuunneltuasi, niin ehkä sulla on, tai kuulijalla on sitten jonkinnäköinen hissipuhe tai sen elementit sitten käsissään, joita voi hyödyntää sitten niissä kohtaamisissa, joita tulee. No, sä opiskelet apologiaa nyt ihan oman päivätyösi ohella, niin miksi sä investoit siihen niin paljon aikaa? No, voisi sanoa, että mulla on sekä subjektiivinen että objektiivinen syy. Eli se on jotain, mitä mä haluaisin kaikkein eniten tehdä. Varustaa kristittyjä perustelemaan ja puolustamaan omaa vakaumustaan. Ja sen tähden mä oon niin kuin nyt sitten miettinyt tämmöistä alanvaihtoa. Mutta toisaalta objektiivisesti sitten, niin tämä maailma on muuttumassa kaiken aikaa vaan hullummaksi. Ja tämä tosiaan se kristinuskoon liittyvä pohjatieto ohentuu jatkuvasti niin, että ihmiset uskoo mitään hulluimpia väitteitä. Ja tilanne ei ole muuttumassa paremmaksi. Niin ajattelin, että musta voisi olla niin kuin hyötyä enemmän kuin matemaattisten aineiden opettajana, niin tämmöisenä apologina sitten. Aivan.
No se on hyvä juttu ja varmasti sellaisia ihmisiä tässä yhä enemmän tarvitaan, ihmisiä, jotka on täysin niin kuin sitoutuneita siihen ja käyttää tavallaan kaiken aikansa kouluttamiseen, mutta sitten myöskin, että tosiaan kristityilläkin olisi paremmat valmiudet sit puhua näistä asioista. No jos niin kuin nyt ajatellaan tämän, niin kuin mikä on tavallaan meidän tämmöinen yleinen mielipideilmapiiri ja ehkä ihmisten niin kuin uskonnollisuus Suomessakin, niin ehkä aika paljon ihmiset kokee olevansa uskonnottomia tai he eivät halua niin kuin varsinaisesti sitoutua mihinkään vakaumukseen tai uskontoon, vaikka olisi kenties kirkonkin jäseniä, niin tämä uskonnottomuus ja tämmöinen kristillinen maailmankuva on etääntynyt yhä enemmän toisistaan, niin mitä sä sanoisit, että mikä on sitten sen niin kuin kristillisen maailmankuvan se perusta, mihinkä se perustuu? No sillä on varmaan montakin perustaa. Siis teologinen perustahan on se, että Jumala on ilmoittanut itsensä. Me uskotaan näin, että Jumala on lähestynyt itse ihmiskuntaa ja paljastanut itsensä meille, kertonut itsestään meille. Jos hän ei tekisi niin, niin me oltaisiin aika heikoilla jäällä, me oltaisiin arvailemassa siitä, että onko jotain tuommoista todellisuutta olemassa ja kuka tai mikä siellä vaikuttaa. Mutta sitten tietysti voidaan todeta, että meillä on tämmöinen filosofinen perusta. Se on ihan paksu kirjakin, Philosophical Foundations of the Christian Worldview, jonka professorit Craig ja Moreland on kirjoittaneet. Eli siis ajatus on, että meillä on yhteinen todellisuus. On olemassa niin kuin totuus isolla teellä. Ja me törmäillään siihen, jos me ollaan piittaamattomia sitä kohtaan. Ja se todellisuus on sellainen, että se voidaan oppia tuntemaan. Eli ihmisellä on fakulteetit, ihmisellä on edellytykset. Jumala on hänet sellaiseksi tehnyt, että hän pystyy saamaan kiinni siitä objektiivisesta todellisuudesta out there ja ymmärtämään, että kuka hän on, mistä hän on tulossa, mihin hän on menossa ja miten täällä pitäisi elää. Ja hän pystyy saamaan jo luonnollisen ymmärryksensä valossa aika paljon kiinni siitä todellisuudesta, että Jumala on, että on olemassa oikeaa ja väärää ja että hän on syyllinen Jumalan edessä. Tästähän C.S. Lewis, kirjailija, professori ja apologi, lähti liikkeelle tässä teoksessaan. Tätä on kristinusko. Että ihminen ymmärtää luonnostaan, että jotkut asiat on oikein ja väärin, ja toisaalta hän ymmärtää, että hän jatkuvasti rikkoo sitä omaa käsitystään vastaan, mikä on aika erikoinen tilanne. Kyllä. Eli tavallaan ristiriitainen. No mitenkä sitten, niin kuin, jos nyt on työpaikalla tai koulussa tai somessa tulee tällaisia tilanteita tai mahdollisuuksia keskustella, niin mitä sä sanoisit, että mitenkä tällaisiin keskusteluihin voi lähteä tai tarttua, että niistä on helppo sitten ehkä niin kuin feidata kokonaan pois, koska se voi tuntua vaikealta tai ahdistavalta tai ei osaa vastata. Niin mitä sä sanoisit? Somekeskustelut on tyypillisesti erittäin huonoja, niissä on rajallinen merkkimäärä ja ne perustuu tämmöiseen soundbite-kulttuuriin, että se, joka viskasee näppärimmän sloganin ja vetoaa parhaiten kuulijan tunteisiin, niin se on voittanut sen pelin jo ja se siitä keskustelusta sitten, mutta esimerkiksi työpaikalla tai opiskelupaikalla ihan oikeiden ihmisten kanssa livenä keskusteltaessa, niin me tarvitaan hyvää taktiikkaa. Mä suositan lämpimästi jokaista lukemaan, jos englanti yhtään taittuu, niin Greg Coakleyn kirjan Tactics, A Game Plan for Discussing Your Christian Convictions. Niin tässä kirjassa hän vahvasti painottaa sitä, että meidän kannattaa asettua keskusteluissa tämmöisen kysyjän paikalle. Siinä me opitaan ensinnäkin, mitä toinen oikeasti ajattelee, eikä olla virheellisten mielikuvien varassa. Mutta toisaalta myös perusteet sille, miksi hän ajattelee niin kuin ajattelee, vai onko hänellä ylipäätään niitä perusteita omalle ajattelulleen. Nämä uskonnottomat ihmiset hän tyypillisesti ei mielellään kanna omaa todistustaakkaansa. Eli kristitty on velvollinen perustelemaan, miksi asiat on niin kuin hän väittää niiden olevan, mutta jos sulla ei ole varsinaista vakaumusta, joka voitaisiin leimata, että se on tämän niminen, niin sit sun ei tarvitse ikään kuin perustella mitään. Mutta oikeastihan jokaisella on katsomuksellisia palikoita maailmankuvansa pohjana ja niille voidaan kysellä perusteita. Niin kauan kuin sä oot se, joka saa kysellä, niin paine on kokonaan poissa sun niskasta. Ja se toinen on se henkilö, joka ikään kuin joutuu vastaamaan ja olemaan hiilostettavana. Tarkoitus ei ole ahdistaa toista ihmistä eikä jallittaa häntä johonkin retoriseen ansaan. Tarkoitus on vain ymmärtää, mitä hän oikeasti on mieltä ja miksi. Ja mahdollisesti auttaa sitten häntä näkemään sen oman maailmankuvansa ongelmia.
Aivan. Ja useinhan, niin kuin sanoit tuossa, että Suomen keskusteluissa on, että se voittaa, jolla on parhaat soundbiteit siinä hetkessä, niin samalla lailla ehkä monissa tämmöisissä niin uskontoon tai moraaliin arvoihin liittyvissä keskusteluissa, niin ehkä ihmisillä ei tosiaan välttämättä ole kauhean syvällisiä perusteluita, että heillä on, niin kuin, on aika voi olla jopa aika pinnallinen, niin kuin pinnalliset perusteet omille näkökulmilleen. Se voi tulla keskustelussa heille itselleenkin yllätyksenä, että mitä, en ole koskaan tarvinnut perustella tämmöistä. Ja nyt joku kysyy sitä, en mä tiedä. Sitten voidaan miettiä, että miksi uskoisit johonkin, mihin sulla ei ole oikeastaan mitään perusteita uskoa. Joo, ja tietenkin se, että kysyy ja kuuntelee ennen kuin vetää hirveätä kristillistä monologisaarnaa, niin on varmasti luo enemmän niin kuin tämmöisiä siltoja ja yhteyttä sitten ihmisten kanssa. Aivan varmasti. Siis se, että ylipäätään löytää ihmisen, joka on valmis kuuntelemaan sua nykypäivänä, niin sehän on jo aika harvinaista. Että toinen on aidosti kiinnostunut siitä, mitä sä sanot, koska tyypillisesti keskustelu on sitä, että kolme henkilöä koittaa kertoa, mitä heille kuuluu ja mitenkä he on tämän kokeneet. Ja jos joku vaikka niin kuin parhaillaan kärsii päänsärrystä, niin toiset rupeaa siinä ohessa sitten selittää, että ai kyllä mullakin särki päätä silloin jo tällaisen sijaan, että aidosti kohtaisi sen toisen. Niin jos me kristittyinä aidosti ollaan valmiit kohtaamaan se keskustelukumppani ja kuulemaan, mitä hän ajattelee ja ymmärtämään hänen ajatteluaan, niin paljon on voitettu jo sillä, vaikka me saataisiin varsinaisesti omia kantojamme vielä missään määrin läpi. Aivan. No se auttaa, että kysyy ja kuuntelee. No sitten mitä sitten, niin kuin, että ehkä monilla kristityillä voi olla myös itsellänsäkin vähän niin kuin heikko ymmärrys omasta uskosta ja uskonsa tavallaan perusteista. Niin mitä sä sanoisit, että kristityille, että onko kristillinen maailmankuva jotenkin niin kuin uskottava? Kyllä, kristillinen maailmankuva on hyvin luotettava ja uskottava, siis verrattomasti näistä vaihtoehdoista paras. Joka maailmankuvassa on omat avoimet kysymyksensä ja omat haasteensa, mutta nämä niin kuin kilpailevien tarinoiden tarjoamat haasteet on huomattavasti isommat. Se vaan, että ihmiset ei vaivaudu ajattelemaan niitä useinkaan loppuun saakka, mitä siitä seuraa. No mitä sä sanoisit, että mitkä on sellaisia pointtereita, että minkä takia kristillinen maailmankuva on luotettava? No, mä oon tykännyt lähestyä kysymystä tämmöisen käsimallin kautta, jonka mä lanseerasin junnuraamikseen alun perin, ja havaitsin sen jälkeen, että jos junnut ymmärtää, niin aikuiset ja muutkin ikäryhmät varmaan ymmärtää tämän kautta. Eli idea on siis se, että me etsitään parhaan selityksen mallilla, eli abduktiivisella päättelyllä, todellisuutta ja totuutta siitä, missä me eletään. Että jos kysytään, että miksi me uskotaan Jumalaan, niin Jumala on paras selitys sille, miksi asiat on niin kuin ne on. Ja tässä käsimallissa se käsi esittää sitä, että niin kuin, mitä on olemassa. Jumala on paras selitys sille, että on olemassa jotain sen sijaan, että ei olisi mitään. Että meillä ylipäätään on tämmöinen kosmos. Peukalo muistuttaa meitä siitä, että Jumala on paras selitys sille, miksi maailmankaikkeus näyttää olevan niin tarkkaan hieno säädetty elämää varten. Etusormi muistuttaa siitä, että Jumala on paras selitys sille, miksi ajatteluun voi luottaa. Keskisormi muistuttaa siitä, että Jumala on paras selitys sille, miksi objektiivista oikeaa ja väärää on olemassa. Nimetön, johon laitetaan vihkisormus, muistuttaa siitä, että Jumala on paras selitys sille, miksi elämällä näyttää olevan todellinen arvo ja tarkoitus. Ja pikkusormi kaikkein vähäpätöisimpänä muistuttaa siitä, että Jumala on paras selitys sille, miksi Jeesus nasaretilainen ei unohtunut historian hämäriin, vaan hän on nähtävästi noussut kuolleista. Eli näihin tämmöisiin filosofisiin argumentteihin pohjaten esimerkiksi voidaan todeta, että kristillinen maailmankuva on hyvinkin uskottava ja rationaalinen. Se ei pohjaa pelkästään tunteisiin tai mun omiin kokemuksiin, joita jokaisella tietysti sitten on. Jos me lähdetään vaan siitä, että mä kerran koin, että tuli lämmin läikähdys, kun olin jossain kristillisessä tilanteessa, niin sitten muslimi tai mormoni tai joku muu sanoo ihan samalla tavalla. Siinä on kokemus kokemusta vastassa. Okei, eli on jotakin tällaisia niin kuin filosofisia argumentteja, joita voi käyttää, ja tietenkin nämä on sellaisia, mistä sitten jokainenhan niistä on valtavan iso teema, joista voi sitten opiskella ja lukea lisää. Joo, materiaalia on ihan suomeksikin. Meillähän on William Lane Craigin kirja
julkaistu suomeksi nimellä Valveilla. Ja itsekin käänsin John Lennoxin kirjan Tähtäimessä Jumala. Ja sitten on muita tämmöisiä vähän vielä niin kuin perustasolta vähän alempaa lähteviä teoksia suomennettu. Kyllä, että ei tarvitse edes englantia nykyään osata, mutta toki siitä on apua. Kyllä. Okei, no mitä jos mennään nyt sitten vaikka tämmöiseen ihan muutaman tämmöiseen konkreettiseen kysymykseen, mitkä usein tuntuu, että ne samat kysymykset ja tavallaan haasteet aina toistuu, kun haastetaan kristillistä maailmankuvaa, niin mitä sä sanoisit sitten tähän, että Jumalaa ei voi olla, koska maailmassa tapahtuu niin paljon pahaa? Tähän tunnetaan nimellä teodikean ongelma, eli tämmöinen pahuuden tai kärsimyksen ongelma. Ja ensimmäinen seikka, joka pitäisi huomata, on, että meillä on vähintään kolme eri pahuuden ongelmaa. Eli meillä on looginen ongelma, että Jumalan olemassaolo on täysin ristiriidassa, että häntä ei voi olla, koska maailmassa on pahaa. Tämän version jopa ateistifilosofit on hylänneet, koska esimerkiksi kristillinen filosofi Alvin Plantinga on onnistuneesti osoittanut, että siinä ei ole mitään itseistä ristiriitaa. Jumalalla voi olla hyvä syy sallia tämän verran kärsimystä ja pahaa maailmassa. Nykyään on siirrytty enemmänkin tämän toisen version, eli evidentialistisen pahuuden ongelman ääreen. Ja argumentoidaan, että Jumalan olemassaolo muuttuu hyvin epätodennäköiseksi, koska maailmassa on näin paljon pahaa. Eli näyttää siltä, että häntä ei ole olemassa, vaikka emme voikaan olla ihan varmoja. Ja sitten on vielä erikseen emotionaalinen ongelma, eli miten mä voin kestää sen, että vaikka Jumala olisikin olemassa ja vaikka hänellä olisi hyvät syyt, niin miten mä kestän sen, että mulle kävi just näin. No näihin kahteen jälkimmäiseen, niin me voidaan sitten tarjota jonkinlaisia langanpäitä tai vastauksia. Siihen evidentialistiseen ongelmaan merkittävin kumoaja tai haastaja on se, että ihmisillä on liian rajallinen kyky arvioida sitä, minkälainen tämä maailma olisi, jos Jumala korjaisi juttuja sillä lailla, kun me haluttaisiin niitä korjattavan. Eli jos me ollaan sitä mieltä, että tämä X tässä on liian paljon pahaa tai liian turhaa pahaa, jotta Jumalalla voisi olla hyvä syy sen sallimiseen, niin me ei pystytä arvioimaan, mitä olisi seurannut siitä, että Jumala olisi poistanut tämän. Ja voi olla, että se vaihtoehtoinen maailma olisi ollut kokonaisuuden kannalta huonompi. Se ei olisi täyttänyt niitä tarkoituksia ja tehtäviä, jotka Jumala maailmalle on asettanut. Ja näin ollen hän ei sitten nähnyt hyväksi karsia juuri tätä pahuuden esiintymään pois. Tämä on se niin kuin merkittävin ongelma tässä evidentialistisessa argumentissa Jumalan olemassaoloa vastaan. Se emotionaalinen argumentti taas on sellainen, että siihen kristinusko Jumala vastaa kaikkein parhaiten. Elikkä juuri se Jumala, joka astuu alas tähän maailmaan, kärsii luotujensa rinnalla ja kantaa heidän tuskansa omilla hartioillaan ristille. Ja sitten järjestää niin, että jokainen, joka tahtoo tämän lahjan ottaa vastaan, niin pääsee ikuisuudeksi, potentiaalisesti äärettömäksi ajaksi nauttimaan sellaista todellisuudesta, jota me ei voida kuvitellakaan vielä, niin tämä vastaa siihen pahuuden emotionaaliseen ongelmaan huomattavasti paremmin kuin vaikka nyt ateismi. Ateistifilosofi Bertrand Russellhan tunnetusti sanoi, että miten kristitty voi puhua Jumalan rakkaudesta syöpään kuolevan lapsen sairasvuoteen äärellä. No mitäs Bertrand Russell itse voi puhua siinä sen saman sairasvuoteen äärellä, koska hänen maailmankatsomuksestaan käsin missään ei ole mitään mieltä, tarkoitusta, perimmäistä järkeä, shit happens niille, joille sattuu, ja ei ole edes mitään kompensaatiota kuoleman jälkeen, niin onko se olevinaan lohdullisempi vaihtoehto kuin että on olemassa hyvä ja kaikki voipa Jumala, mutta hän salli silti minun lapseni kuolevan, mutta hän voi korjata asiat kuoleman jälkeen, ja hänellä voi olla tällekin jokin tarkoitus. Onko se huonompi vaihtoehto kuin se, että ei millään ole mitään tarkoitusta, ei edes tällä. Näin vaan kävi. Pelkkä säälimätön välinpitämättömyys. Niin kyllä kristinusko vastaa pahuuden emotionaaliseen ongelmaan paremmin kuin muut vaihtoehdot. Ja sitten täytyy vielä todeta, että jos maailmassa on ihan todella pahaa, eikä se ole vaan mun mielipide, niin se tarkoittaa, että on olemassa ihmiskunnan ulkopuolinen hyvän ja pahan mittapuu. Joten me ei voida valittaa oikeastaan pahuuden ongelmastakaan ilman Jumalaa. Jos Jumalaa ei ole, niin mä valitan vaan siitä, että tämä maailma ei vastaa mun mieltymyksiä. No miksi sen pitäisi vastata mun mieltymyksiä?
Mutta jos täällä on ihan todella pahaa, niin silloin täytyy olla olemassa myös aidosti hyvää, jota mä en itse määrittele, vaan se tulee ulkopuolelta. Ja näin ollen on olemassa Jumala, jota voidaan sitten syyttää sitä pahuudesta. Ja kiittää hyvyydestä. Nimenomaan. Se voisi olla parempi vielä ratkaisu tähän. No sitten toinen tämmöinen väittämä, mikä tulee usein vastaan, että kristityt on suvaitsemattomia, rakkaus kuuluu kaikille ja kukaan ei voi sanoa toiselle, ketä saa rakastaa ja ketä ei. No, tämä tulee kyllä tosiaan hyvin usein vastaan ja näistä asioista keskustelemalla voi saada näköjään jopa syytteen valtakunnan oikeuteen. Mutta tässä kysymyksessä tai väitteessä ehkä niin heijastuu kaikkein selkeämmin se, että meillä on valtavat erot maailmankuvien välillä, kristinuskon ja tämän tämmöisen yleisen mielipiteen välillä. Eli siis kristinusko lähtee siitä, että meillä ylipäätään on olemassa yhteinen todellisuus, josta voidaan saada tietoa. Et se ei mene silleen, että jos mä koen jotain, niin silloin asiat on niin. Et jos mä koen, että mä oon nainen, vaikka mulla olisi täyden kympin pojan kroppa alun perin synnytyssairaalasta lähtien, niin sitten mä oon nainen. Tai jos mä niin kun, tunnen sukupuolista vetoa jotakuta kohtaan, niin sitten se on niin kun sillä selvä, se oikeuttaa sen automaattisesti. Tai jos mä koen, että sä loukkasit mua sanomalla jotain, niin silloin sä oot oikeasti tarkoituksellisesti loukannut mua. Ja mulla on oikeus saada sulle jonkunnäköinen rangaistus jotakin kautta. Eli tämän nykyisen ajattelun, tämän tämmöisen sosiaalisen konstruktivismin lähtökohta on se, että sä luot itse oman todellisuutesi ja se voi olla ihan minkälainen vaan. Ja sitten todellisuudet ei välttämättä kohtaa toisten ihmisten todellisuuksia laisinkaan. Sitten seuraa hirveät sisäiset ja ulkoiset ristiriidat verrattuna tähän kristinuskon maailmankuvan yleiseen todellisuuteen. Siihen, että meillä on yhteinen todellisuus, josta me nähdään kyllä asiat usein vähän värittyneesti, mutta me voidaan keskustelemalla päästä kiinni siihen, että minkälainen tämä todellisuus on. Ja yksi keskeinen piirre siinä todellisuudessa on tarkoitus, että ihmisellä, maailmalla, meidän ihmissuhteilla, näillä on päämäärä, niillä on tarkoitus. Ja se tarkoitus ei tule sisältä käsin sille, että mä keksin, että mitähän kivaa mä haluaisin tällä kropallani nyt vaikka tehdä, vaan se tulee tarkoituksen antajalta ulkopuolelta, siltä, joka on sen kropan mulle tehnyt. Se on tämmöiset putkityöt laittanut, että miehet käy yhteen naisen kanssa niin kuin biologisesti ja emotionaalisesti ja tällä monella eri tasolla. Ja jos tätä todellisuutta vastaan lähtee nyt sitten ehdoin tahdoin kävelemään päin seinää, niin jossain vaiheessa kolhii itsensä mustelmille. Tämä on niin kuin kristinuskon lähestymiskulma tämmöisiin kysymyksiin. Meillä on seksuaalietiikka sen tähden, että ihmisellä on päämäärä ja tarkoitus, seksuaalisuudella on päämäärä ja tarkoitus. Ja tämä itsessään jo koko ajatus on ihan kauhean loukkaava nykyään. Että mä en saakaan itse olla semmoinen vapaa määrittelijä, joka itse valitsee hyvän ja pahan. No, sitten tämä rakkauskäsite, niin se pitää tietysti kans määritellä. Jos lähdetään varsinkin Raamatulla oikeuttamaan, kun teidän Raamattukin puhuu rakkaudesta, niin puhuu joo, mutta se rakkaus siellä ei tarkoita esimerkiksi niin kuin tämmöisessä hyvin suppeassa merkityksessä sukupuolista vetovoimaa jotakuta kohtaan. Että suomennetaan tämä lause, että sukupuolinen vetovoima kuuluu kaikille. Kukaan ei voi sanoa toiselle, kehen saa tuntea sukupuolista vetoa ja kehen ei. Niin tästä Raamattu on ihan eri mieltä. Rakkaus Raamatun tarkoittamassa merkityksessä olisi tahdon sitoutumista toisen henkilön aitoon parhaaseen. Ja tämä kuuluu aivan varmasti kaikille. Ja kenelläkään ei ole varaa tulla rajoittamaan sitä, että meidän kaikkien tulisi ikään kuin sitoutua mahdollisuuksien mukaan jokaisen ihmisen aitoon parhaaseen ja sen eteen toimimiseen. Mutta tähän aitoon toisen ihmisen parhaaseen ei välttämättä kuulu se, että mä olen sukupuoliyhteydessä hänen kanssaan. Et seksi ei tee automaattisesti jokaista ihmissuhdetta paremmaksi. Pääsääntöisesti se tekee ne huonommiksi. Niin nyt jos sukupuolielämällä on Jumalan säätämä tarkoitus ihmisen elämässä ja me lähdetään vartavasti vääntämään sitä tarkoitusta johonkin eri suuntaan kuin sinne Jumalan aikomaan suuntaan, niin me huomataan, että me satutetaan itseämme, me satutetaan toisiamme. Me aletaan käyttäytyä oudoilla tarkoituksenvastaisilla tavoilla muuallakin kuin sen seksuaalielämän alueella. Me huomataan, että me joudutaan
ikään kuin kieltämään sellaisia seikkoja, joiden me tiedetään olevan totta. Tästä Jay Budzichuski kirjoittaa erittäin hyvin Tapio Puolimatkan suomettomassa kirjassa, tätä emme voi olla tietämättä. Et kun ihminen ehdoin tahdoin kieltää sen totuuden, jonka hän Jumalasta sisäisesti jo on saanut, ja lähtee vääntelemään sitä oman mielensä mukaiseksi, niin hän huomaa, että hän joutuu kieltämään sitä yleisestä todellisuudesta enemmän ja enemmän elementtejä. Ja koska hän yrittää sulkea silmänsä useammalta ja useammalta seikalta todellisuudessa, niin hän kolhii itteensä siihen todellisuuteen, joka ei väisty siksi, että hän ei halua sen olevan semmoinen. Hän kolhii itteensä siihen enemmän ja enemmän, ja sen seurauksena sitten tulee hyvin paljon outoja lieveilmiöitä. Niin kristinuskon sanoma on, että rakkaus kuuluu kaikille, ja Jumalan rakkaus varsinkin, joka muuttaa meitä jatkuvasti alkuperäistarkoitusta vastaaviksi olennoiksi, jotka pystyy elämään sen hänen hyvän suunnitelmansa mukaisesti. Tätä rakkautta Jumala haluaa Uuden testamentin ja Vanhankin testamentin mukaan kipata meidän elämään. Mutta sitten kun me väännetään se sanan merkitys irti sieltä kontekstistaan ja ruvetaan puhumaan sukupuolielämästä, että rakkaus Raamatussa on sama kuin sukupuolielämä ja sen se sitten sieltä meille vapauttaa ja sallii, niin sitten me ollaan vähän erikoisilla vesillä ja heikoilla jäillä. Hmm. Eli että kristinuskon maailmankuvassa tavallaan että maailmalla on luoja ja tarkoitus ja ohjekirja. Tällainen yleinen mielipide on sitten enemmänkin sitä, että ei ole olemassa mitään ja minä luon sen kaiken tavallaan merkityksen sitten sitä mukaan kun elelen. Kyllä, ja nyt on monet kristitytkin filosofit, niin kuin vaikka Nancy Murphy ja Alasdair MacIntyre lähtenyt mukaan tähän touhuun ja ikään kuin kiistävät sen, että olisi olemassa joku semmoinen yhteisten tosiasioiden pohja, jolta voisi nyt vaikka tiedettä lähteä rakentamaan sitten. Et meillä ei ole mitään semmoista pohjaa. Kaikki on semmoista hyllyvää suota ja sitten me rakennetaan siihen vaan semmoinen niin kuin systeemi, joka on sisäisesti mahdollisimman johdonmukainen ja joka selittää jollain tavalla mahdollisimman hyvin niitä ulkoisia seikkoja, mitä me ehkä havaitaan, niin se pystyy omaksumaan ne siihen jotenkin siihen verkkoonsa, mutta se verkko roikkuu ilmassa, että ei ole mitään kiinnekohtaa, mihin sen saisi. Niin ei ole ihme, että ihmiset on niin sekaisin tämän todellisuuden kanssa ja kolhii itteensä sitten siihen niin pahasti. Jos jopa kristityt filosofit tavallaan sanoetaan, että ei nyt ole välttämättä niin sellaista yhteistä perustaa olemassa kaikelle, niin mitenkä niin kuin me kristittyinä sitten, että mitenkä me voidaan löytää sellainen vahva jalansija, missä voi seistä? Tässä kannattaa nyt lähestyä sillä lailla, että mieti ketä kuuntelet. Eli edustaako nämä näkemykset sellaista niin kuin klassista kristinuskoa, joka on kestänyt jo 2000 vuotta, vai onko ne tämmöisiä yrityksiä sopeutua jälkimoderniin kulttuuriin ja tehdä itsestään ikään kuin relevantteja tämmöisellä nyrjähtäneellä salonkikelpoisuudella, että karsitaan epämiellyttävät elementit pois ja mennään jopa ihan sinne maailmankuvan perustasolle karsimaan niitä elementtejä pois, jos niille ei niin kuin löydy tämmöisen tavallisen nykyihmisen mielestä riittävää oikeutusta tuosta vaan niin kuin 2 sekunnissa. Niin. Se on tämä informaatiotulva, sehän se yleinen ongelma muutenkin, että miten voi muodostaa eheän ja luotettavan kuvan ilmastonmuutoksesta tai koronarokotteiden turvallisuudesta tai mistä hyvänsä, niin me kärsitään siitä, että meillä on valemedioita ja oikeita medioita ja sitten ne valemediat nimittää itsensä oikeiksi ja oikeat mediat nimittää itsensä valemedioiksi ja päinvastoin. Tiedon määrä on suuri ja kriittinen lukutaito muuttuu aina vaan arvokkaammaksi pääomaksi. Eli tosiaankin täytyy tässä on aika turvatonta vaan niin kuin kelluskella ja niin kuin kuunnella sitä sun sattuu, vaan että täytyy oikeasti niin kuin tuntea sitä Raamatun sanaa tai totuutta Jumalaa, että voi sitten sen pohjalta arvioida, mikä nyt sitten on, kehenkä voi oikeasti luottaa. Ja hyvin sanottu. Otetaan vielä yksi tällainen väittämä. Eli kristinusko on tuomitseva. En voi uskoa Jumalaan, joka tuomitsee. Mä en pidä tuota väitettä uskottavana. Siis ihmiset, jotka nykyään väittää olevansa hyvin suvaitsevaisia, niin ne oikeasti ovatkin itse hyvin tuomitsevia. Ja siinä on pohjalla ihan oikea tämmöinen niin kuin jano oikeudenmukaisuuden puoleen. Semmoinen ihmiseen sisäänrakennettu
käsitys siitä, että vääryydet täytyy oikaista. Eli ihmiset, jotka nykyään antaa ymmärtää, että he kyllä suvaitsevat kaikkea, niin he ei suvaitse ollenkaan sitä, että heidän niihin kriittisiin, tärkeisiin asioihinsa kosketaan ja niitä heidän hotbuttoneitaan mennään painamaan. Tyypillisesti ihmiset on hyvin kärkkäitä tuomitsemaan kaikki, jotka nyt vaikka hyökkää sukupuolivähemmistöjä vastaan. Minkä ymmärrän oikein hyvin, ei sukupuolivähemmistöjä vastaan saa hyökätä. Mutta sehän tarkoittaa sitä, että me lausutaan moraalinen tuomio siitä, että tämä on väärin, tätä ei missään tapauksessa saa tehdä. Ja nyt, jos ajatellaan maailmaa vähän laajemmassa mittakaavassa, niin etkö todella voi uskoa Jumalaan, joka tuomitsee kaikki ne hirveydet ja kaiken sen pahan, josta juuri äsken valitit, että Jumalaa ei voi edes olla, koska maailmassa tapahtuu niin paljon pahaa. Etkö todella voi uskoa Jumalaan, joka saattaa Hitlerit ja Stalinit ja Maot ja muut vastaavat hirmuhallitsijat, kymmenien miljoonien ihmisten järjettömät lahtaajat, saattaa nämä edesvastuuseen teoistaan? Etkö todella voi uskoa Jumalaa, joka tuomitsee pikkulasten pahoinpitelijät ja seksuaaliset hyväksikäyttäjät ja kaikki nämä tämmöiset nykyajan niin kuin pahimmat esimerkit, joita heitetään tästä maailman pahuudesta? Eikö nimenomaan ole niin päin, että juuri tämmöiset ihmiset tulisi jonkun tämmöisen kosmisen, aidosti riippumattoman ja puolueettoman järjestelmän tuomita, koska usein tässä ajassa he pääsee livahtamaan, jos heillä on vaikutusvaltaa kuin koiranveräjästä. Itse asiassa suurin osa ihmisistä toivoo, että Jumala tekisi jotain vähän enemmän ja valittaa juuri siksi, että hän ei tunnu puuttuvan maailman asioihin tarpeeksi. No, meidän ongelmahan tässä on se, että Jumala tuomitsee, mutta hän tuomitsee nekin, joita sinä et tuomitsisi. Ja toisaalta Jumala armahtaa, mutta hän armahtaa myös ne, joita sinä et armahtaisi. Ja siinä on se meidän kaikkein pahin ongelma. Siis Jumala ei tuomitse ainoastaan niitä, jotka hyökkää sukupuolivähemmistöjen kimppuun, vaan Jumala tuomitsee meidät jokaisen siitä, kuinka me käytämme tai väärinkäytämme omaa seksuaalisuutta. Jumala ei tuomitse ainoastaan niitä, jotka suorittaa hirveitä joukkomurhia, vaan hän saattaa jokaisen lähimmäistään ylenkatsovan ja häntä halveksivasti ja alentuvasti kohtelevan vastuuseen omasta toiminnastaan. Hän tuomitsee kaiken vääryyden. Ja vaikka me toivotaan, että hän tekisi niin niissä ihan oikeissa kunnon tapauksissa meidän standardeilla, niin hän valitettavasti tekee myös niissä tapauksissa, joissa me ei haluttaisi hänen näkevän, mitä me on puuhattu. Toisaalta Jumala on Jeesuksessa Kristuksessa valmis armahtamaan jokaisen, joka panee toivonsa hänen ristinuhriinsa ja ottaa vastaan sen armahduksen ja anteeksiantamuksen. Mutta sitäkään me ei meinata sulattaa. Me ei niin kuin voida sietää ajatusta, että juuri tämä henkilö, joka on murhannut miljoona ihmistä ja tulee ennen teloitustaan uskoon, ja Jeesus kantaa hänen syntinsä ja sovittaa hänen syyllisyytensä, että tämmöinen ihminen voisi saada anteeksi, koska me ei nähdä sitä kuormaa, joka meillä itsellämme on kannettavana hänen tuomioistuimensa eteen. Me ei voida hyväksyä ajatusta, että joku, joka on tehnyt yhdelle henkilölle elämästä maanpäällistä helvettiä, että hän voisi saada rikoksensa anteeksi. Mutta kyllä me mielellään itse otetaan se armahdus vastaan. Jos me päästään edes siihen rehellisyyden pisteeseen, että me myönnetään, että meillä on jotain, mistä meidät pitäisi armahtaa. Eli tämä on semmoinen väite, joka pintapuolisesti kuulostaa ihan pätevältä, mutta se lähtee meidän ihan sivuun nyrjähtäneistä tunteista liikkeelle. Sitä ei voi tarkastella kovinkaan syvällisesti huomaamatta, että se tuottaa pahoja sisäisiä ja ulkoisia ristiriitoja ja ongelmia. Ja itse asiassa se ei edes vastaa meidän perimmäistä kaipausta, meidän perimmäisiä niin kuin tämmöisiä metafyysisiä toiveita. Me nimenomaan kaipaamme sitä, että oikeus toteutuisi kerrankin. Me ei vaan aina tajuta, mitä kaikkea se tarkoittaa, kun se lopulta toteutuu. Kaikki tietävä Jumala sitten tietää todella niin kuin todellisen oikeudenmukaisuuden ja on nähnyt kaiken, mitä mekään emme ole nähneet. Ja kristitylle tietenkin kristillisestä maailmankuvasta sehän on erittäin lohdullinen asia, että sitten oikeus voittaa loppujen lopuksi. Kivikään ei jää kääntämättä. Millä konkreettisilla asioilla kristitty voisi haastaa sitten tämän päivän yleisen mielipiteen tai uskonnottoman ihmisen ajatuksia?
No tässähän näitä on jo jonkun verran esitettykin. Mä suosittelen viskomaan semmoisia osuvia kysymyksiä, jotka pureutuu siihen esitetyn väitteen tai iskulauseen sisäiseen logiikkaan. Siitä voi seurata paljon ikävyyksiä ja ryöppyä niskaan, niin kuin tässä nyt on nähty, että kun joku heittää sisäisen epäjohdonmukaisuuden ilmoille vaikka yksittäisellä twiitillä, niin siitä sitten saadaan ihan valtakunnan uutisaihe. Mutta muistanpa tuossa, kun muuan toimittajat viittasi jonkun kovien tieteiden harjoittajan, jonkun professorin näkemyksen siitä, että meillä ei ole vapaata tahtoa, vaan me ollaan täysin determinoituja, eli ennalta määrättyjä. Että meidän aivokemia pakottaa meidät paitsi tiettyihin lopputuloksiin, niin myös kuvittelemaan, että meillä on vapaa tahto. No, mutta jos näin olisi, niin siinähän tapauksessa tämä henkilö ei voisi itse asiassa tietää sitä, koska hänen oma aivokemiansa on pakottanut hänet siihen lopputulokseen, että hän uskoo, ettei meillä ole vapaata tahtoa. Mutta toisaalta henkilö, joka sitten ei ole päätynyt tähän lopputulokseen, niin hänkin on oman aivokemiansa pakottama. Et kumpikaan ei voi vakuuttaa toinen toistaan siitä, että toinen on väärässä rationaalisin syyn, koska rationaalisia syitä ei enää ole. Tämmöinen professori ottaa ja kaivaa, vai pitäisikö sanoa räjäyttää kokonaan maaperän sen oman tieteen tekemisensä alta. Hänhän nimenomaan arvioi kaikkia havaintojaan teorioiden valossa rationaalisin syyn, eikä niin, että koska nyt huomasin koeputkessa tapahtuvan tämmöisen asian, niin aivokemiani pakottaa minut siihen lopputulokseen, että tämän aiheutti se ja se. Niin, ihmisillä on hirvittävä määrä sisäisesti ristiriitaisia, täysin epäjohdonmukaisia katsomuspalikoita, joita ne survoo sinne palapelin kehyksiin, koska ne nyt vaan kuuluu sinne, koska ne on se voileipäpöytä, jonka minä kokosin, joka mulle maistuu. Riippumatta siitä, kuinka hyvin ne käy oikeasti yhteen, kuuluuko ne palateessa samaan palapeliin. Jos me heitetään tämmöisiä kysymyksiä ilmoille, että eikö tuosta seuraa pieni sisäinen ristiriita, me voidaan auttaa ihmistä laittamalla niin sanotusti pieni kivi hänen kenkäänsä, että hän oivaltaa, että tässä hänen katsomuksessaan voi olla jotain, mikä kaipaa vielä vähän lähempää tarkastelua. Ja sitä kautta tehdään hänet uteliaaksi, halukkaaksi keskustelemaan ja pohtimaan jonkin niin vanhan ja pölyisen kuin kristinuskon näkökulmasta, että mitä se vastaisi. Joo, kyllä. Eli nyt tämän keskustelun pohjalta voisi tälleen todeta, että kun näitä niin kuin uskon puolustamisen tai kristillisen maailmankuvan keskusteluita käy, niin ei ole mitään sellaista yhtä palikkavastausta, että no niin, tämä ratkaisee kaiken, vaan todellakin kyse on dialogista. Pitää kysyä, pitää kuunnella, pitää haastaa ja sitten pitää itse myös olla sillä tavalla dynaamisessa tilassa, että itsekin oppii ja saa uutta ymmärrystä jatkuvasti. Juuri näin. Joo, no hei, kiitos tosi paljon Aleksi Markkanen, että pääsit tänne jutustelemaan tänään. Kiitos, oli oikein mukava tulla. Ja palautetta, hyvä yleisö, voi sitten lähettää osoitteeseen kujalla.podcast@gmail.com tai tosiaan sen Facebookin tai Instagramin kautta, siellä löytyy Kujalla Podcast-niminen sivusto, niin sieltä voit käydä tykkäilemässä ja jättämässä palautetta. Ja jos pidät tästä podcastista, niin jaa sitä toki eteenpäin ja käy laittamassa meille tähtiä Applella ja peukkoa Spotifyssa, niin se auttaa sitten podcastin näkyvyyttä muillekin. Oikein paljon kiitoksia kaikille kuulijoille, hyvää päivänjatkoa ja ensi viikolla palaamme sitten uusin aiheen jälleen asiaan. Moi moi!